Joo, elikkä me muottiin vähän toi äskeinen video. Joo, vähän. Mut me ei niinku julkaistu sitä. Ei julkaista. Ja me tehdään huomenna aamulla, tossa 7 aikaan videon. Ei 7, kun siis joskus niinku... Vähän aikaisemmin, että koulu ei kerkeä ainuakaan. Sitten jotain meidän kaverita saattaa tulla siihen. Ehkä, jos ne haluaa. Mut siis yleensä on vähän niinku outoja. Ja me ei nyt kerrota missä koulussa me ollaan, koska todellakaan niinku... koska sitten te niinku kuitenkin alatte haukkuu sitä koulua. Ja niinku, älkää diissatko mitä. Ja lukekaa dese ja... Laittakaa kommentteja. Joo, mut älkää laittako negatiivista, koska... Ja mitkään niinku oikeesti mitkään niinku sellaiset... Niinku esim niinku sellaiset niinku... Esim jos Tetsiäni tulee kattoon tän, niin epäilenpä, että se laittaa vähän negatiivista, koska se on paljon parempi videoiden tekijä. Niinku kaikki muutkin Tetsi-videoiden tekijät ja kaikki niinku sellaiset, niinku tän tyyliset, mitä me niinku ollaan. Ja niin. No mepä julkaistaan tän. Tiedättekö te Rockviini? Joo, se on ihan kauhea. Mutta niinku Iisa-Keljet on vähän parempi. Joo, me ei enää kerrota itsestämme niin kauhean paljon. Ja ei kerrota omia nimiä. Moro! Moro!